Provinssirock. Provinssirock vastustaa kovasti. Vastusti niin kovasti, että paikalle kutsuttu kansanedustaja heitettiin ulos tapahtumasta hänen lehtikirjoituksensa perusteella. Isarista voi lukea lisää. Mutta kyllä tässä nyt ihan vitun syvissä vesissä uidaan. Minä muistan vielä sen Suomen, jossa tällaisia ongelmia ei ollut. Ei ollut antifanttijärjestöjä ja kommunistiyrityksiä syrjimässä asiakkaitaan asiakkaiden mielipiteiden perusteella. Vitun syvät vedet. No, vasemmisto sai mitä halusi. Maahan tuotatettiin siirtolaisväestö, jonka avulla nyt voidaan käydä ikuiseen rotusotaan kantaväestöä vastaan, kuten suuressakin maailmassa. Tämän takia en koskaan ollut aivan helvetin innoissani siirtolaisuudesta, koska tiesin, että tämä on vasemmiston tavoite ja tiesin, että tähän tullaan. Vallankumous on loputon. Sitä käydään ikuisesti, koska ongelmat, jotka on luotu, ovat korjaamattomia. Ja juuri siksi ne ongelmat on luotu, että niitä ei voida korjata, jotta voidaan ikuisesti rääkyä vääryydestä, syrjinnästä ja mistä milloinkin, jotta loputon vallankumous oikeutuu. Orwell kääntyilee epäilemättä levottomana haudassaan. Ei kukaan järkevä ihminen halua, että tällä tavalla joudutaan elämään. No, paitsi vasemmisto ja provinssirock. Mutta kuten sanoin, ei kukaan järkevä ihminen. Lisäksi on niin kovin epäselvää, että ketä vastaan tässä tätä sotaa käydään. Luokkasota on kai tällä erää haudattu, joten luokkasodan vihatuksi osapuoleksi piti ja pitää löytää joitain muita ryhmiä, joita vastaan sotia. Näemmä natsit ja rasistit on nyt tunnistettu, provinssirokissakin, fuck Nazis, no to racism, tietävät sanoa. Ja jos asiasta sanoo jotakin sen suuntaista, ettei rasismi ole minkään nimenomaisen etnisen tai kulttuurillisen ryhmän, kuten suomalaisten yksityisominaisuus, raivo yltyy entisestään, koska se ei kuulemma haittaa, että on rasisti, kuten monet ei-suomalaiset ovat, vaan rasismin toteutumisessa on keskeistä, että rasistilla on valtaa lankeuttaa rasisminsa toisten niskaan. No joo, kuka tahansa täyspäinen ymmärtää, että tuo on pelkkä apologia sille, että vasemmisto haluaa itse olla umpi rasistinen ja jatkaa ikuista rotusotansa kiihottamista, mutta samalla selitys sille, miksi he eivät ole rasisteja ja miksi on oikeutettua olla rasistinen suomalaisia kohtaan, ja se on se, että he ovat rasisteja. Aivan, tässä koko vitun jutussa ei ole järjen häivää. Eikä siinä ole tarkoituskaan olla. Oikeastaan missään, mitä vasemmisto koskaan sanoo, ei ole mitään järjen häivää. Eikä, kuten jo sanoin, ole tarkoituskaan olla, koska vasemmisto on populismin jumala. Vasemmisto aina sanoo jotain sattumanvaraista hölynpölyä, jolla saadaan kansaa kiihotettua, mutta sellaista hölynpölyä, jonka varaan ei mitenkään voida rakentaa toimivaa yhteiskuntaa, kuten me kaikki hyvin tiedämme. Yksityiskohtiin juuttumatta todettakoon, että Neuvostoliitto oli katastrofi, Ranskassa palaa taas autot ja Venezuelassa päästiin vauraudesta siihen, että ihmiset nälissään söivät eläintarhan eläimet vain yhden sukupolven aikana. Vasemmistolla on siis kauniisti sanoen vettä päässään, mutta minäkin olen nyt totta puhuen jo sivuraiteilla. Niin, halusin kysyä sitä, että ketkä ja keitä vasurit ja provinssirokit tunnistavat natseiksi, koska jos hyväksytään se premissi, jota minä en edes hyväksy, että niin sanotuilla natseilla ei ole ihmisoikeuksia, niin meillä pitäisi edes olla pätevät ja varmat kriteerit sille, miten natsit tunnistetaan. Oikeastihan natseja vasureiden ja provinssin mielestä ovat kaikki, jotka ovat heidän mielipiteistään oikealla. Ei tarvitse olla kovinkaan oikealla, riittää, että on niin sanotusti keskellä. Jääriprovinssilaiset ja muut kilipääantifantit tunnistavat henkilön välittömästi natsiksi ja katsovat, että täältä voidaan evätä ihmisoikeudet.
Jännästi tämä menee ihan samalla vanhalla luokkasodan pelikirjalla, mitä Stalikin käytti tapattaessaan ehkä 30 miljoonaa kanssakansalaistaan Neuvostoliitossa. Mitään kunnon kriteerejä ei aseteta, ja luokkaviholliset voidaan aina tunnistaa kulloisenkin tarpeen mukaan ja viedä kuopan reunalle. Vasemmistolla ja provinssirokilla siis ei ole mitään kriteerejä natseille, pois lukien ne kriteerit, jotka he sattuman varaisesti haluavat kulloinkin asettaa. Näin toimii tyrannia. Tällä tavalla toimii rajaton valta, jossa vallanpitäjien kulloisetkin oikut muuttuvat silmän räpäyksessä laiksi. Suo sanomattakin on kai selvää, että tällä tavalla toimivat ihmiset eivät allekirjoita laillista järjestystä, eikä heillä ole aikomustakaan toimia lakiin nojaavaan niin sanotun oikeusvaltion periaatteiden mukaisesti, eikä ihme, sillä he ovat vallankumouksellisia, kuten Che Guevara, joka teloitti luokkavihollisiaan suorastaan huvikseen. Valtaosalle yhteiskunnasta on epäselvää, miten tällaisten tahojen kanssa tulisi toimia, koska vasemmistot ja provinssit käytännössä omistavat tiedotusvälineet tässä maassa, ja he ovat käyttäneet tätä valtaansa varsin tehokkaasti kansan aivopesemiseksi. Minulla ehkä on joitain ajatuksia asiasta, mutta tuskin niitä tässä ääneen lausun. Todettakoon kuitenkin, että laillista järjestystä vastustavat tahot ovat yhteiskunnalle ongelmallisia, ja viime kädessä ne on välttämätöntä pakottaa laillisuuden tielle, kuten Ranskastakin voimme oppia. Ranskan mellakointi on seurausta siitä, että laittomuuden on annettu paisua yli äyräiden, sitä on katseltu sormien välistä, päitä on silitelty ja rikollisia ei ole sellaisiksi tunnistettu, eikä niitä ole laitettu kuriin. Lopulta kuitenkin tulee se päivä, kun on pakko, kun yhteiskunta ihan oikeasti vajoaa anarkiaan. Mitä kaikkea olisinkaan voinut tässä sanoa provinssirokin toiminnasta? No, jätän sen muiden sanottavaksi, koska varmasti koko some öyhöttää asiasta. Se, mitä minä sen asemesta halusin sanoa, että tämä rotusota natseja vastaan ei ole mitään hyveellistä kamppailua ihmisoikeuksien ja ihmisarvoisen elämän puolesta, vaan se on samanlaista yhteiskuntarauhaa vastaan käytävää taistelua, mitä on harrastettu lukuisissa yhteiskunnissa ja lähes aina katastrofaalisin seurauksin. Ja kuten oli Neuvostoliitossa, on myös nyt, mikä tarkoittaa sitä, että siinä missä Neuvostoliitossa luokkavihollinen voitiin tunnistaa täysin sattumanvaraisen mielipiteen ja mieleenjuolahduksen varassa, niin näin on myös täällä ja tänään, ja natsiksi voidaan tunnistaa ihan kuka vaan, millä vaan perusteella, ja kuten jo varmaan opimme, se oikeuttaa ihmisoikeuksien riistämisen kyseessä olevalta henkilöltä. Jätän lukijalle kotitehtäväksi pohtia, minkälaisiin seurauksiin tällainen sattumanvaraisen oikeudenpidon ilmapiiri johtaa. Voin auttaa tehtävässä kertomalla, että Euroopassa aikoinaan kyllästyttiin kuningasvaltaan juuri sen takia, että ylimystöllä ja aatelistolla oli käytännössä aivan rajaton oikeus tehdä sattumanvaraisesti aivan ja juuri mitä huvittaa, koska laki ei ollut kaikille sama. Laki ei taaskaan ole kaikille sama ja on hyvä ymmärtää, että mitään hyvää tällaisesta ei ole koskaan seurannut eikä tule seuraamaan tälläkään kertaa. Ja on hyvä ymmärtää, että vasemmiston harrastama rotu, luokka ja mielipidevainot ovat aivan sitä samaa, mitä ne ovat aina olleet, vain hulluun kiihkoon kiihotetun riehuvan rahvaan massan mielivaltaa. Kuka tahansa meistä voidaan mielivaltaisesti tunnistaa luokka ja niin edelleen viholliseksi ja sysätä ulos vaikka provinssirokista. Ja kun tätä tietä pidemmälle kuljetaan, vihollista ei enää sysätä ulos festivaaleilta, vaan alas sitä samaista kuopan reunaa, kuten aina ennenkin. Mukavaa festivaalikesää itse kullekin.